Hei Patti Rallaa, se olisi Tupeke jo täällä ihan itse. Mitä Keke tekee? No Keke on täällä GMC-kimpussa ja on tää eväslaatikko, niin ajattelin näitä majakoita laittaa tähän katon keskireijänkin jo suunnilleen. Niin, päähit tämmöttäjä kaksirivinen ja keskelle sitten yksi tämmönen. Semmosta mä suunnittelin ja nyt mä alan mittailee vielä lopullisesti ja poraa reikiä, niin katsotaan kohta lisää. Joo, nyt tässä olisi niinku, laitetaan tää nyt niinku hömpötilleen tohon, miltä he näyttää. Sitten se tulee tohon tulee, se on just tossa reunassa tollain kiinni. Sitten tulee, no aina noin narut tuolla kiinni silloin kun ei tarvis. Pitää tuolta ottaa niitä popniittejä, mitä mä sorvasin. Sopiva lätty, että se menee tonne reikään justiin, kun tuossa on ne huulos. Niin. Tää tulis sit mallia tähän. Ja nyt sul meni, anteeksi nyt, et mä puutuu sun hommiin, mutta no, meni nyt väärä. Eikö niinpä meni, mutta sanoit oikeesti just. Hyvä. Huomaa, että Kei on vähän väsynyt. Ajatuskatkoja tuli ja noin, se on siinä ja kun näitä on liikaa näitä valoja niin. Ja sitten toi tulee tohon niin. Mun mielestä se on ihan kivan näköiset, että tää on nää leveet ja sitten tossa pienemmät, niin tekee tollain molemmin puolin sitä niin. Mä alan kohta porailemaan reikiä, niin katsotaan kohta lisää. Kyllä vissi on hyvää perjantaina. Joo. Näyttää, että ne olisi kovin kierrossa, mutta vähän siinä voi olla pientä eroa, mutta se on niin pientä, että kun katsoo tätäkin vesikuplaa, niin se näyttäisi koko lailla suoralta. Joo, hyvä, että se näyttää. Mieltä saadaan kohta vettä niskoon. Saattaa pioon. Mutta me jatketaan tästä. Joo, toinen puoli on tehty ja tähän aletaan sitten reittää. Ja menee helpolla, kun on kunnon terhe. Siinä on se hyvä puoli, ihmistä enää molempia kylkiä yhtä aikaa, kun katsoo. Käy näyttää nyt, miltä he näyttää kauempaa se toinen. Tältä näyttää. Hyvältä näyttää. No, hyvä, hyvä. Jatkamme kohta. Toti, nyt näkyy vähän, mä sain virtaa siihen. Tässä on sitten niitä eri hälyjuttuja. Että nämä on samanlaiset ja sitten tässä mikä vilkuttelee, niin onhan ne sitten vähän jonkunlaista. Mä en tiedä mitä nämä johdotus pitäisi olla. Niin mä teen tollaan ton johdonkaan ja saa erota joku muu. Jos joku muu haluaa tulla auttaa johtojen kanssa nyt, kun onesko päivä tänään? 31.5. Joo, ensi viikon loppuna pitää olla Askolan rekkaspottaus tapahtumassa, niin herra vähän vilkkuu ja pitäis nää saada tosta molemmin puolin sekä sitten maskin revin irti ja pitäis sinne saada niitä valoja. Katsotaan onnistuuko, niin saa ottaa Rane Reija Karkeet gmail.com just Turengin likeltä oot ja haluut tulla jeesaamaan. Ikävä kyllä en pysty maksamaan mitään, mutta semmoista. Niin katsotaan vielä ton nokan suhteen, mitä mä suunnittelen. Joo, nyt ollaan täällä ja mulla on ideoita tohon ottaa täältä näitä, kun on millä vähän demotan, niin hiipuväis. Koiran pitää olla mukana kuin peräpukama, niin
siinä. Niin. Ideahan on se, että sinne laitettaisiin taustalevy. No, kuvaa saa tätä, niin se on, mun on helpompi. Noin, tuonne taustalevy, ritiläkkähomma, ja tää tulee sit siihen, että saa mallia tänne eteen niitä vaikka kolme ylös, ja sitten tähän johonkin, mihinkä sitten laittaakin, niin tänne alas sitten pari. Niin semmoista suunnittelin noiden läiskyjen kanssa. Niin. Katsotaan, mitä tulee. Mä rupeen purkaa maskia käteen. Niin. Oliko se verkko muuten missä kaukana? Mielestäni jätin sen tohon, mutta... Niin. No, katsotaan, löydetään se katiskaverkko vielä josta. Tarvin ostaa, oli tätä tiheätä katiskaverkkoa, tämmöstä tuuninkia, niin siitä muuraalla tonne takapuolelle, niin katsotaan, kun mä saan tän irti, niin ei mene kauan. Oi, nyt se on tässä, ja en ole paloon varten, on otanut kolaa, niin mun tarvis tehdä näin, kääntää tää tässä, ja vähän putsata, ja ruveta suunnittelemaan tähän sitä verkkoa kiinni jollain ilmeellä, niin mä rupeen putsailemaan sitä rackleanerillä. Se pitäisi tätä alkaa muotoille paikalleen tuohon. Vähän ottaa pellisakset käteen ja alkaa naksuttaa sitä tuohon. Katsotaan kohta miltä näyttää, kun mä saan vähän tutkailtua, mitä mä otan vähän kynää, niin saa sitä menee kohdalle. Noin, nyt on uusi päivä ja uudet kujet. Ja sitä se saatiin jo aika hyvin kiinni. Laittelin lisää sitten tietyssä kohtaa sitä. Katsotaan nyt, miten homma toimii. Kyllähän vielä ilmaa pitäisi saada tarpeeksi. Tuo härvelin niin siinä. Niin katsotaan, kun toi on kuivunut, niin sitten alkaa vähän siistimistä siitä noin roiskeet, mitä on valunut niiden siistiminä. Mä oon miettinyt, että jos noi kromiosat tuosta suojaisi ja muuten vetäisi mustalla ton maski ja ne väliköt, niin se voisi toimia kanssa. Niin nyt se näyttää häijyltä, kun se on raasu ilman siinä mitään maskia. Niin siinä, niin. Mutta katsotaan tuossa seuraavaksi, kun mä saan sen, että se on kuiva. Näin. Jodii, nyt se on niinku kiinni siinä ja tää kääntää ympäri ja sitten alkaa siistimistä tässä ja muutenkin. Mä otan tuosta vähän koneesta, niin pääsee siistimään. Tällä saa vähän tuossa siistittyä. Jodii, nyt tuossa tää kiinni ja putsattuna suurimmat niinku rippeet, ja nyt idea, mä hion näitä välejä vähän, sit nää kromit yritän teipata piiloon ja tän, ja maalaan mustaaksi, semmonen kävi mulla mielessä, että katsotaan mitä siitä tulee, niin mä otan hiomapaperia tosta alan rumpsia. Mä tässä jo itse vetelin noita ja leikkelin, ja se Janne Olavi tuli käymään, niin sillä toimii sormet paremmin kuin mulla. Niin se lupas tossa, että saa näprätä kun se on hyvä noin pikkunäpräämisessä. Niin saadaan tosta vähän suojattua. Mä rupean tekemään sillä aikaa sapluunan, kun niitä valoja varten, kun rouva tuo. Niin katsotaan, mitä me saadaan aikaiseksi tästä. Ainakin jotain katastrofi. Puhun puhelimesta samalla ja nyt se olisi sitten niin kuin tollaan suojattu ja tämän näköinen se olisi nytte. Ja katsotaan mitä kohta kun mä oon maalissa. Joo, nyt se on siinä pohjamaalissa. Ja mä otan pari vilkkuu mukaan. Lähden käymään tuossa moottoripyörä
tallilla, kun Tero on ottanut kiihdytyshajapusasta moottorin pois, kun se jotain vaihelaatikkoa kai kattoo sieltä läpitteen. Ja ensi torstaina taas lähtee kisatouhuihin. Niin käyn kysyä siltä, että näyttää mulle pari juttua noista, ne vähän teknistä apua. Niin mennään sinne. Tänne tultiin ja Terolla on jo moottiin menossa kiinni asti, että nyt se on nostettu tohon, että ruuvailee sen seuraaksi kiinni. Eikö se ole kiva, kun mä tuun häirittää kesken kisaa valmistautumista? On tosi kiva. Mä tykkään ihan hirveästi. Joo. Mä jo ajattelin kanssa nähni, kyselee nähni. Tero näyttää, niin eikö se sitten onnistu viteltäkin. No niin. Tässä on näitä väläkkyjä nyt erilaisia. Se plussasta vaihdetaan. Vaihdetaan noin. Hauskat. Saa erilaisia. Toi. Kätevää, eikö totta? Toi on kyllä hienoa. Kiitos Terolle taas, että autat ja näytät. Ole hyvä vaan. Hyvä, kun Terolta uskaltaa aina tulla kysyä. Joo, nyt kuristelen tässä omalle tallille. Kiitos Terolle, että neuvo näytti mulle ja piirti, miten mun kannattaisi tehdä noita, että niitä saa ohjelmoitua sitten. Mitä minä en tiennyt. Tiennyt taas totakaan. Ja sitten jos olisi ollut neljällä hässäkällä, niin ne olisi saanut ohjelmoitua sillain kaikki, että saisi vaikka kiertää kehää se, kun kaverin nokan Terolla oli rinter sillä, että ne sai siksakkia tekee vaikka mitä, mutta noillakin pärjää hienosti ja ne isot palot, kun siinä oli vanha monta moodia, niin siitähän tulee kylkilaatikkoon, tai ne on jo, niin siitä saa tosi upeat. Kiitos siitä Terolle. Nyt yhdistämme takaisin tallille. Niin, nyt on täällä, niin kyllä nämä saa vilkkuu hienosti, kun osaa vaihella niitä nyt, niin saa vaikka mitä näitä. Jos jonkin näköistä näitä, kyllä helppoa nyt, kun osu kun osaa. Kun on epilepsia toiminnot on, niin näin. Mutta nyt olisi maalattu eka kierros mustalla. Iipukit tuli talliin. Täältä se nyt näyttää sitä, kun on teipit vielä, pitää vielä maalata. Perin primerin sinne oikein alle, mutta katsotaan homma eteen. Joo, ja muistutuksena, että mun kauttahan saa Nanoksen pinnotetta, kun on heidän edustajaa. Tää Nanoksi, niin tosta saa tiedot. ranireijakarakeet@gmail.com tai soitto. Niin sitä kautta, mutta saa kiinni ja muutenkin Gmailin kautta ranireijakarkeet@gmail.com. Mä teen sillä, että mä rupean vähän modifioimaan tässä yhtä juttua sillä aikaa, kun toi kuivuu, niin katsotaan varmaan seuraavaksi noitten teippeen poiston jälkeen, että miltä he näyttää. Nyt se on sitten maalattu ja täältähän hän näyttää, ei nyt pahalta mun mielestä. Ja mulla olisi sapluuna, että suunnitella niitä vähän tonne, minne laittaa. Niin eiköhän ruveta suunnittelemaan tuossa, että miten mä niitä laitan. Mä keräilen vilkkuja tämän. Joo niin. Se olisi sitten siinä niinku tehtynä. Ja siellä on ylhäällä 1, 2, 3. 4 ylhäällä ja sitten GMC vielä. 6 on niitä ja tuli hyvä puhelu Pete Plaukkalasta, tekee työkseen, tiedä voinko sanoa tässä, kun en ole kysynyt, niin hän lupasi tulla auttaa viikolla, mikäli vaan kaikki menee putkeen, niin sinne kiitoksia Petelle, kun tekee töissä noin, niin noita kaiken näköistä, niin siinä varustelee, niin mutta sen enempää en sano ennen kuin tietää, että onko lupa, mutta mä olen onnellinen, että toi saatiin ja rakas vaimoni jo pitämässä paikalla ja saatiin yhdessä, niin nyt se on siinä ja ei mitään muuta kuin kiitoksia, että
katsoit tämän elokuvan ja muistakaa, pitää itsestänne ja toisistanne erittäin hyvää huolta ja #eikiusta. Moikka moi!